Moro moro, miten menee? Se on Jarkko tässä. Taas tänään. Tänään tulin kalastaa tällaiseen paikkaan. Joen nimi on Jöelähtinen joki. Ja tää on Virossa. Virossa, joo. Tänne ajattelin nyt tulla kalastelemaan. Katsotaan, saatais haukea. Haukea yritellään. En tiedä. Siitä on pari vuotta, kun viimeistä on käynyt. Sain aika paljon haukia tästä. Ei mitään isoja, mutta haukia kuitenkin. Et katsotaan. Mulla on vaan yksi ongelma, että mulla ei ole sitä tästä näin mukana sitä, että saa kameran tähän näin. Et pitää varmaan laittaa tää kamera kuvaamaan ja katsotaan niin. Tehdään niin. Laitan kamat kasaan ja aletaan kalastaa. Niin. Aloitellaan vaikka tämmöisellä rapalla Team Esko. Vittu, oli vähän liukas. Oli vähän liukas kaadu ja... Oi oi. Kattokaa mitä tapahtui. Ajos tää. Vittu. Sitä kyllä ei saa enää korjattua. Perkele. Ei kai siinä, pitää yrittää täällä jotenkin kalastaa vielä. Voi vittu. Oi vittu vittu. Niin, olihan tää kala. Hauki. Aika pieni. Kiloinen hauki. Päästin tää takaisin.
Oli muuten vähän vaikea kelata. Vähän vaikea oli kelata tolle. Mut saatiin ylös. Täällä joutuu kattokaa tälleen kelata. Katsotaan, jos tulisi toinen. Niin, saatiin ainakin yksi kala. Ja uisti jäi tonne ton helvetin puun mikä tuolla on, niin jäi sinne kiinni ja meni siipa poikki ja olikin kaikki. Et joo. Eiköhän tää ollut tässä Metsäjärkkäsommoro.